suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Tämä on onnenpäivä. Toiveet on käynyt totteen. Kun aina on sitä vähän niin kuin arvosteltu, että mitä se niitä romuja ostaa? Että mitä se noilla vanhoilla romuilla tekee? Niin nyt minä sitten päätin, että nyt ostetaan kerralla kunnon vehe. Ei mitään tuota loppuajettua paskaa. Nyt on uusi, tai no ei se ihan uusi oo, mutta tosi vähän käytetty, melkein uusi, tosi vähän ajettu. Ja no, minäpä näytän, mistä on kysymys. Ja no, sen verran paljastan, jotta Volvohan se on kysymyksessä. Voisi olla Mersukki ihan hyvin, voisi olla joku muukki, mutta se on Volvo. Ja tässä vaiheessa jo sanon, että jos niin kuin tämmöinen uudempi, vähän ajettu premium-luokan auto herättää joissakuissa katteutta, niin ei kannata kahtoa, koska tämä herättää pahoa verta. Se on niin kuin ihan selvä juttu. Kahtokkeus. Kohta se paljastuu. Nyt minä paljastan sen. Siinä se on. Kiiltelö siinä hangen kanssa kili. Volvo V70. Vuosmalli 2001. Ei ole vielä puoltakaan miljoonaa ajettu. Eli käytännössä puhutaan siis lähes uudesta autosta, erittäin vähän ajetusta. Ruostetta ei ole missään. Täysin ehjät kaikki nämäkin. Ei missään, ei tipan tippu. Tuossa on ihan pieni tuommoinen lom. Mutta se sallittakoon, kun kuitenkin on kysymys, että on pikkusen, ihan vähän on ajettu tällä, niin väkisin siihen tulloon. Jotta pientä. Näissäkään ei ole mitään. Takavalotkin on täysin ehjät. Ei ole mitään rikamia kummallakaan puolella. Vetokoukku. Sekin on arvokas. Ja sitten. Teillähän tuli kaupan pelle vielä tämmönen, mikä tää on, moottori, tuo autopukki. 2000 kilon pukki. Rahan arvosta tavara. Jäähytysnestettä. Helvetti. Satteen varjohan tuli. Onkohan ehjä? Ei se taida ihan ehjä välttämättä ole. Käynnistyskaapelit ja pyöräteli. Helekkari. Ja on tilaa. Tälläkään puolella ei ole ruostetta missä. Täysin ehjät on nämä. Vaikka eihän näin uudessa sua ollakaan vielä mitään ruostetta. Ja näin vähän ajetus. Ja nämä renkaat on suolis. Nämä on suolis. Kaahtokkeps. Pinto on varmaan 167 milliä. Perkele. Uudet renkaat. Eikä ole mitään pingpongin merkki. Hakkapeliitta. Nokia hakkapeliitta 8. Ei ole ikinä ollut mulla tämmösiä näin hyviä renkaita. Ei kun on ollut. Ostin yhdet. Nuo
Nokian nuo, mitkä ne on, R2, kun on ne kitkat. Ostin yhdesti uutena. Ne on ollut nyt, nämä on toiseksi parhaat renkaat vasta, ne on parhaat. Siinä on pieni rikaama tullut, ihan niin kuin olisi vasaralla joku lyönyt tuo. Tuommoinen. Niin, tämähän joo, ja tässä on nahkasisusta. Melkein on kuin uusi tämä nahkasisustakin. Pikku se on tuosta, miten lie revennyt. Eihän se nyt pitäisi vielä näillä kilometrillä. No joo, 500 000 niin on revennyt. On kyllä laatu on aika heikko. Mutta nämä onkin nämä huonommat penkit nämä. Nämä on nämä löhöpaskapenkit. Ne on paljon paremmat ne niin sanotut ne semmoset, missä on sitä tukkea enempi. Ne on vähän niin kuin semmoset, onko ne nyt vähän niin kuin sporttipenkit vai mitkä comfortpenkit ne on, niin ne kestää paremmin. Niissähän nyt ei 500 000 tunnu missään, mutta nämä löhöpenkit näkyy vähän on tämmöset. Nahka sisusta on ja tilaavat on takatilat, niin kuin kuvasta näkyy. On niskatukkeja joka matkustajalle. Sitten on tässä nämä takin pidikkeetkin on. Sitten on tuollakin on. Tässä, ei vittu, onhan tässä tämä. Ei vain, on vain vähän rikki. Vähän rikki, ei se auki. Tässä on nämä integroitu lasten istu. Näkyy. Jalopuuta. Puuta. Ja automaatti. Ei tarvi kytkimen kanssa vehkeillä. Tämän kanssa. Siinä on kasettisoitinkin. On sopi kuunnella C-kasettia. Penkin lämmittimet ja ilmastointi, automaatti ilmastointi ja en tiedä liekköhän ainetta siellä. Kruiset on ja ajotietokoneet, pelit ja vehket. On. Tämä väri nyt on kyllä tämmönen vähän tässä. En tiedä, onkohan tämä ollut tämmönen ruskea väri jotenkin halavempi. Kun vähän jotenkin vaikea kuvitella, että niin kuin kukka halluisi rusketa väriä, jos on varaa valita niin kuin mustastakin. Onkohan se musta ollut jotenkin kalliimpi? En tiedä. Vaikka liian. Tai sitten joku on vain niin perversi, että on halunnut tämmöisen värin. Katsotaan sitten tuonne niin sanottu sydämen. Eli tää. Se on 170 heppanen bensamylly siinä. Pitkö se on vuotana jostain, tai tuostahan se on vuotana tietysti tuosta saumasta tätä ohjaustehosta ja öljyä. Sitten tiellä on tämä tärkeä arvokas osa. Katalysaattori. Eli kissa, eli katto. Se on joko 50. Näissä kun on kahdenlaisia ainakin. Se halvempi ei ole kuin muutaman kympin ja sillä kalliimmalla sopii jonkun 300. En tiedä kumpi liet tässä. Mutta kahtokkepas. Tää on käynyt leimalla tää auto. Ja tää on jäänyt niin kuin tämän puolen etupyörän laakerista pompanun leimalta. Siinä oli epämääräinen asiankuulumaton ääni. Mutta sitten katsokkepa tässä tätä. Tämä. Siitä on korkonut tuo iskarin yläpian kumi. Se ei ole haitanut mitään katsastuksessa. Ilmeisesti se on sitten semmoinen toisarvoisempi juttu tuo, että se asiaan kuulumaton epämääräinen ääni on niin kuin pahempi vika kuin tämä tässä. Tässä muuten mielenkiintoista olisi nyt kahto tutki tuo
tuon puolen tuo laakari, jotta onko siinä oikeasti mitään vikkoa vai eikä ole. Mutta mistä se tulloo se asiaan kuulumaton epämääräinen iäni. Mutta renkaat on hyvät. Renkaat on hyvät, sillä viimeisempiä. Siitä katsotte, kun nastatti on vielä saatana kaikki tuolla. Tästä minä suon hyvät renkaat. Oma auto. Tai oma autohan se tämäkin on, mutta tämä mahtaa mennä osareserviksi tämä. Kahtokki, siinä on tuohon lippu. Jarruvalohto ja kaikki siellä. Eikö ole hieno? Eikö ole kertakaikkisen hieno vai? Voiko näin hienoja olla tämmöisillä huruukkoilla? Miten se on mahdollista? Minä olen onnistunut tämmöisen aarteen tuossa löytämään itselle. Kävi tuuri. Joskus käypi hyvää tuuri. Tämmösen aarteen sai. Onhan se. On se hieno.